Joo, ja tää pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän neliöitä. Poliiseja ja sheriffejä. Ja keittiö ja alkovi on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten kierrelkää ja katselkaa sängyssä. Entäs putket? Putket? Niin, tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön putket paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa putkiremonttia lähiaikoina? Ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa pönttöön. Joo, kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla poliiseja ja sheriffejä. Pinnat on ehjät ja saumat ne on sängyssä. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oma helvetin löydät. On se tämän päivän ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. No se oli vasta sitkeyttä vaan. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan oo sitten sun... Kari. Niin. Mukavahan meillä yhdessä on ollut. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa hynttyyt yhteen Tanjan kanssa. Jaa, niin. Ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon. Sinne vaan. Hienolta näyttää.